mä en pysty niinku, mä kerron mitä mä en pysty tekemään esimerkiksi niinku varmaan tiedät, kun mä halusin avaa enemmän esille. Ja se on, että mä en esimerkiksi pääse nukkumaan. Et mä en pääse makaamaan, mun selkä on aivan kipeä. Mä en pääse, mä oon kylmissä, mä öisin ja päivin ja iltaisin ja joka kerta öisin on maa ja aamuöisin kylmissä. Et ei saa niinku käärittyä vaikka vilti alle. Et koko ajan kylmä, kun alaraja on koko ajan niinku paljaan. Niin sitä mä halusin niinku avata teille. Ja sitä, ettei pääse esimerkiksi mestareille tai kahville, kun mä kävin kavereiden kanssa paljon kahvilla. Ja ei pääse sitä tekemään. Tai perheen kanssa viettää aikaa. Pikku veli on niin tärkeä ja koko perhe äiti varsinkin. Se tuki on ollut mun älyttömän tärkeä. Ilman sitä mä en olisi tässä. Ja kaikki äänetkin saattuu ja kaikki tuuleminen ei voi mennä ulos viettää aikaa. Mä vaan ei pysty pitämään aikaa. Ja sit se, että esimerkiksi arvostamaan pystyisin sitä myöten lähimmäisen rakkautta ja sit myös puolisoista. Mä esimerkiksi en saa tyttöystävää hankala etsiä tällaisena. Menetin työt kaikki. Et mun ei periaatteessa muuta kuin perhe tietysti on tärkein. Et esimerkiksi ei pysty harjoittamaan seksiä. Sitä ei pysty tekemään yhdessä eikä että oppisi ihmiset arvostamaan sitä, että ne pystyy. Esimerkiksi mä en pysty saunassa käymään, mikä on ollut mun suuri myös semmonen suuri unelma aina saunan käydä. Ja mulla on sauna täällä, mutta se on ihan varantona. Ja mä en pääse mitään muuta huonetta katsomaan, kun mä yhdessä paikkaa, mut mä siirretään aina johonkin sairaalaan, niin mut siirretään Tajukankaalle. Niin en mä näe mitään muu kuin tää olohuone, vaikka mulla on keittiö ja eteinen. Niin mä eteisen hirveesti näe, mä pysyn päät hirveesti liikuttaa, kun sattuu. Mut sen mä haluun ymmärtää ihmisiä, et mulla kumminkin pääkoppa pelaa, et mä en oo mikään aivot pelaa kumminkin, vaikka on tosi kova kivu. Mut tää oli sellainen, että mä halusin vähän avata, että ihmiset oppis arvostamaan elämää ja arvostamaan pikkuisia asioita. Sitä, että pääsee ulkoilmaan ja kaikkea tuntuu niin turauttavalta olla täällä. Kun ei pääse mihin muuta, kun näkee vaan sairaalahuone ja saa oma
niin mä en mitään muuta. Niin kuin näin, ja sairaalat mua sattuu makaa siellä sängyssä. Sielläkin se on huutoa, et ei se oo. En mä sielläkään pysty makaamaan. Ja eikä sillä lääkkeellä mun kipuja sitä valli avata sitä, että mun sillä lääkkeellä ei niin kipuja saa. Niin kuin hirveästi joku riihet. Oli vähän. Mut kiitos teille kuulijoille. Palataan vielä. Pysykää kanavalla ja jakakaa ihmeessä muillekin tätä videoa. Ja te olette todella tärkeitä. Muistakaa, että mä en tarkoita pahalla sitä, että te arvostaisitte. Että ette arvostaisi. Vaan kyllä mä tiedän, että tiedätte varmasti ja ymmärrätte, että mä hyvällä vaan halusin kertoa nämä asiat. Kiitos teille. Rakastan teitä. Olette tärkeitä. Hei.